Hei, tervetuloa kuulijat. Ö, Tosiaan ajateltiin tehdä teitä varten tällainen niin kuin introvideo Armovihreistä ja miksi tätä kanavaa on nyt perustettu viime aikoina. Niin täällä ollaan. Minun nimeni on Kaijus ja vieressäni istuu Max ja olemme Armovihreiden edustajia. Joo, terve. Joo, tosiaan olemme Armonvihreät ry:stä. Armonvihreät on vihreisiin kuuluva valtakunnallinen alayhdistys, joka on perehtynyt erityisesti uskonto- ja katsomusasioihin. Ja meissä heräsi kiinnostus tutkia tarkemmin tätä yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon toteutumista kaikissa uskontokunnissa. Nythän esimerkiksi seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeudet ovat jo vuosikausia olleet vilkkaan keskustelun kohde evankelis-luterilaisessa kirkossa, mutta muiden uskontokuntien tilanne oli vielä pääosin kartoittamatta. Samalla uskontojen jo tavallaan rakenteetkin myös puhututtaa, että mikä on uskonnon rooli ja miksi niin kuin, syntyy pienempiä liikkeitä vähän niin kuin vastavoimana vanhoille perinteille. Ja tässä niin kuin yleisesti tässä ajan trendinä niin tuntuu tapahtuvan asioita. Joo, ja siksi päätimme tehdä artikkelisarjan tästä koko asiasta. Eli haastattelemme vuoron perään eri uskontokuntien edustajia. He ovat yleensä niin kuin uskontokuntien sisäisten vähemmistöjen edustajia, mutta toisinaan myös johtavammissa asemissa olevia. Ja lisäksi haastattelemme myös ikään kuin neutraalimpia tahoja, kuten tutkijoita ja ekumeenisia taustayhteisöjä. Tämän ajatuksena on myös meille saada niin kuin puolueelle niin tavallisia niin kuin poliittisia peliliikkeitä, kantoja, että mitä sieltä, kun me politiikassa on aina ollut tärkeää, että mennään sinne torille ja puhutaan siellä, niin nyt me niin kuin mennään keskustelemaan ja uskontojen edustajan kanssa ja sieltä saa niin kuin tosi tärkeää ja hyvää palautetta. Tarkoituksena ei ole vaan puhua, vaan myös sitten viedä myös sitten oikeasti asioita käytäntöön aina mahdollisuuksien mukaan. Tai muutos on tietenkin hidasta, mutta muutos kuitenkin nyt on käynnistynyt. Joo, eli aloimme ensimmäiseksi miettiä sopivaa kysymyssarjaa näihin haastatteluihin. Ja yhdenvertaisuus ja tasa-arvo tulevat tässä ilmi monella tasolla. Tarkastelemme esimerkiksi naisten asemaa ja LGBT-vähemmistöjen asemaa uskonyhteisöjen sisällä ja toisaalta myös uskonyhteisöjen kulttuurisia oikeuksia Suomen yhteiskunnassa. Samoin myös ulkopuolelta, että miten uskonyhteisö itse kokee tavallaan yhteiskunnan ja miten vaikka uskoa harjoittava kokee, että myös uskoa harjoittavankin voi esimerkiksi kohdata syrjintää ja kokea tämmöistä. Pienemmissä uskonnoissa voi olla ehkä tämä kokemus enemmän siitä, että tavallaan vahvempi vie ja yhteiskunta vähän niin kuin voi ottaa oma onnessakin nojaa. Mutta tässä on, tämä on monipuolinen kenttä. Mutta näitä tässä nyt mitä tuotiin, niin nämä on näitä tärkeitä teemoja. Ja näissä haastatteluissa siis annamme äänen vähemmistöjen edustajille ja antaa heidän itse tuoda esiin, mitkä asiat toimivat ja missä on vielä kehittämisen varaa yhdenvertaisuuden toteutumisen suhteen Suomessa ja maailmallakin. Kyllä. Sitten tulevaisuus näyttää, miten kanava lähtee kehittymään, mutta yhdenvertaisuuden lisäksi uskonvapaus on Armovihreille tärkeä teema. Ja aika näyttää, että minkälaisia kaikenlaisia sessioita ja
tapaamisia sitten keksitäänkään. Ja toivottaisiin, että saada teidät katsojat osalliseksi tähän näin, että osallistukaa vaan rohkeasti keskusteluun. Joo. Tämmöinen introvideo. Meidän systeemit ei ole vielä sitä sillä tasolla, että meillä olisi podcast-studiot, mutta me lähdetään ehkä puoluetoimisto, sitten jos näkee, että nämä kaverit niin kun vauhti päällä, niin sitten ehkä saadaan lisää välineistöä, mutta tärkeä on se asia kuitenkin. Näin on. Joo, hyviä katselukokemuksia. Kiitos. Kiitos.